ensi lauantaina 9. helmikuuta nimikko Lähtö. Lähtö on käsiohjelman mukainen. Lopsju totesuksi Sexte Fyrnässä Fjärde avdeling, Toto Fyrä Sandra Troikka loppeet ja loppeet Sjöris Program Meilikti. Lähtöauto liikkeellä starttiin runsaat 100 metriä. Tasainen kiihdytys, 2 crossover kärkeen, sen rinnalle 4 Ucho ja ulkoa 7 Krampus vauhdilla johtava rinnalle kyselemään kärkipaikkaa hyvin liikkeelle myös 8 Wild Card. Se pääsee laskeutumaan nyt toiselle radalle toiseksi ja loppujen lopuksi vetämään toista rataa, kun 7 Krampus hakee kärkipaikan sen taakse. 2 crossover, 1 Magnifico, 3 sisällä, 4 sisällä 10 Mr. Lane ja 5 sisällä 11 Mass Attack. Etusuoraa tullaan, 8 Wildcard vetää toista rataa, sen takana on 4 Ucho ja avauspuolikas aikaa 14,0. Kolmatta kertaa 3 syrjysjärjään lähdön selkeä suosikki ja hakee paikkaa johtavan rinnalta, kun mennään tallikaarteeseen 3 syrjysjärjään johtavan rinnalle. Hän ollen 8 Wild Card saa paikan toisesta ulkoa, kolmannessa ulkona jatkaa 4 Ucho, 4 ulkona 9 Defra Cam, 5 ulkona 6 Gabriella Sunshine ja toista rataa viimeisenä 12 Pesco Velvet. Kärissä jatkaa 7 Krampus, sen takana 2 Crossover, 3 sisällä 1 Magnifico ja 1000 metriä. Mennään numeron 7 Krampus tahtiin aikaan 16.5.19 oli toinen puolikas vauhti selkeästi rauhoittuu ja 1,5 kerrosta matkaa maaliin. Nelintänä sisärataa 10 Mr. Lane, 5. 11 Mass Attack ja 5 Astrodome taivaltaa sisärataa 6. eli viimeisenä. 3 syrjistä Rean siis puolittaa johtavan rinnalla, 8 Wild Card toisessa ulkona, 4 Utsu jatkaa 3 ulkona, 9 Defra Cam 4 ulkona, 5 ulkona, 6 Gabriella Sunshine ja 12 Pesco Velvet päättää toisen radan letkan. Etusuoraan tullaan ne pari jonossa on tilanne muuttumaton rinnakkainen 7 Krampus ja 3 Syrjys Darien. Siinä 2 ja 1 suosikki rinnakkainen lähtevät viimeiselle kierrokselle 2 crossover 8 Wild Card on toinen pari 1 Magnifico 4 Utsu 3 pari 4 pari Defra Cam 4 pari 9 Defra Cam, 10 Mr. Lane. Tallikaarteesta runsaat 800 metriä matkaa maaliin, niin siellä oli itse asiassa 10 Mr. Lane, 4 sisällä, 4 sulkona, 9 Defra Cam. Viimeistä kertaa takasuoralle 11 massa taksi sisärataa seuraavana takanaan 5 Astrodome ja viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja vauhti on hyvää. 7 Krampus johtaa, 3 syrjäsjärjään on puolittain sen rinnalla ja toinen tonni 16,5. 16,5 menty 2 kierrosta ja viimeiset 500 metriä koittaa, 7 Krampus jatkaa kärjessä, 3 syrjäsjärjään on vahva rinnalla, 2 crossover johtavan takana pussissa, 8 Wild Card jatkaa toisessa ulkona sitä kertaa, 3. 4 Utsu, 3. on kääntänyt myös 9 Defra Cam ja 12 Pesco Velvet, mutta kärkeen on matkaa, sillä kärjessä on vauhti hyvää. 7 Krampus johtaa sen tuntumassa toista rataa hyvin 3 syrjistä Dian, 2 crossoveron johtavan takana ja loppusuoraa tullaan. 3 syrjistä Dian heittää viimeisen hyökkäyksen, 7 Krampus vastaa sille 50 metriä matkaa maaliin, rintarinnan tullaan. 7 Krampus vielä johtaa, mutta 3 syrjistä Dian tulee aivan rinnalle, mutta ykkösesi tsemppaa 7 Krampus. Viimeiset 500 metriä lähdössä 7 aikaan 13.0 sista femurometer 13.0. Nyt on 6 minuuttia aikaa lähdön 8 esittelyyn defileerin 6 minuuttia.
Lähdön seitsemän voittajaksi vahvistetaan numero 7 Krampus Ari Moilanen, kilometriaika 15.8. Joo, kyllä näin kävi, että numero 7 Krampus piti keulasta pintansa. Kerro sinne keulaa pääsystä. No kyllä, me päästiin suht hyvin liikkeelle ja sitten saatiin tuota keulahevoselta niin suosiolla sitten keulapaikka ja siitä saatiin ajella sitten vähän omaa tahtia. Ei ollut huono hevonen siinä rinnallakaan, kerro fiiliksiä loppusuoran tapahtumista. No ei ollut joo, että kyllä antoi tosi hyvän vastuksen ja ei suurta eroa ollut maalissa, mutta että aavistuksen meidän hyväksi. Kerro Krampuksesta meille lisää, millainen hevonen se on, paitsi hyvä ja osaa voittaa. No tämä on tosi kiva ja miellyttävä hevonen ajaa, että tämä on kyllä aina tekee totista työtä ja on tosi iloinen hevonen. Että kyllä täällä on kiva ajella, vaikka ei pärjäisikö. Eikä tänään ollut minkäänlaista heikkoa hetkeäkään edes loppukurvissa? No ei ollut, että tuossa lähdössä hevonen vähän haparoi, että joutui tuon ensimmäisen 400 ottaa vähän varman päälle, mutta sen jälkeen sitten ravi luisti hyvin. Onnittelut. Kiitos. Voittajakehään on saapumassa. 7. lähdön Toto 6 4 pelin 4. kohteen, Toto 4 pelin 2. kohteen ja Troikka lähdön Young Power Gala. Lauantai 9. helmikuuta nimikko lähdön nimiin sen vienyt numero 7 Krampus. Sen on kasvattanut Madevi Oy, tiimi Tuhmat pojat Vihdistä omistavat Ari Hartikainen valmentaa ja Ari Moilainen ohjasti Toto 6 4 voiton ajalla 15.8. Oikein lämpimät onnittelut, se oli Krampuksen kauden avausvoitto. Leena Lindblom toimii Krampuksen hoitajana. Voittajaa onnittelemassa Hippuksesta Helena Hyvämäki Mäenpää. Esittelyyn 2 minuuttia. Defileringa, mutta vaan minuutter tässä vielä Krampus kunniakierroksella. Tulerassu lähdössä 7 kuuluu 7 Krampus 3, Syrjys Dirjaan 2, Crossover, Tsu 3, Otvo, Onyx Fedel Mall. Esittelyyn 1 minuutti, Defilering on en minuut, 8. lähtö valmistautuu. Sitten esittelyyn lähtö 8.